Kirjauduttuasi ChatGPT:hen voit antaa tällaisen komennon. Toimin mentorinani. Itse toimin tällaisessa tehtävässä. Ongelmani on se, että bla bla bla. Voitko ehdottaa minulle 10 ratkaisuvaihtoehtoa tähän? Tee se taulukko muodossa. Sitten saat vastauksia. Tee 3-5 jatkokierrosta, jossa pyydät täsmennyksiä edelliseen vastaukseen. Näin poraudut syvälle ongelmaasi ja siellä voi olla timantti, jota et ole tullut ajatelleeksi. Tekoäly tai tukiäly on maailman osaavin mentori, kunhan osaat kysyä siltä. Taito on nyt kysymyksissä. Kerro, saitko mentorin toimimaan?